Mutta kyllä musta täytyy sanoa, kun ei oikein muutakaan sanottavaa ole, että kyllä on luokaton esitys meidän ykköskentältä. Jätkät kuvittelee olevansa jotain pelimiehiä, ei jaksa pelata, kun yhden erän on niin saatanan paskassa kunnossa. Kiukuttelee jostain pelaamisesta ja vittu siitä, että ei olla SM-liigassa. Ei tommosen paskan tarvitse SM-liigassa koskaan ollakaan. Kolmannen erän ensimmäinen vaihto, kiekko omiin, toista minuuttia kentällä, kaikki patsaana, sitten 10 minuuttia viltissä ja sitten pääsee ylivoimapeliin ja kiekkoa ylivoimalla omiin ja homma on valmis. Kirjoittakaa nyt vaikka, että huomenna alkaa ykköskenttä luisteleen itteensä kuntoon, että ne on saanut koko kesän maata, on ne meidän mukana reenannut, mutta jos et sä jaksa pajaan puolipeliä pelata, niin älkää ikinä ihmetellä, miksi et sä pelaa SM-liigassa. Oli mun viesti tuolla kopissa. Järkyttävää. Nuoret pojat tappelee henkensä kaupalla avausottelun pisteistä, niin suuret tähdet menee kentälle seisoskella ja möhlää koko saatana. Niin siinä. Kiitos. Onko kysymyksiä? Ei toliaan. Niin. Aloittaa sunnuntaina Q2.